Kävelen läpi näiden tuhansien katujen, miettien näitä ihmisten unelmia, tuhansia kuvitelmia, joita ne koittaa saada, mutta se maailman kaataa, jos ei niitä saakaan. Yksi on sellainen, toinen tollanen, kolmas vieressä koittaa olla hiukan erilainen. Se on hiukan vaikeet, kun kukaan ei tajua, salakavalasti alkaa elämä pois valua. Kunnes tajuaa, ettei ole enää mitään, mikä täällä kiinni pitää miestä pystyssä. Katse kontakti pahamainen, design huumeita täällä salamielessä salailee, yo. Viimeiset hiljaiset, ennen kuin sä olan yli vilkaset, sä voit laskee 4+5 eli yhteensä 9 milli siis. Hukassa vaeltaa pitkin näitä metsiä, ulos pääsyä tästä helvetistä etsii. Kun nää pallot loistaa, katuja pitkin heijastuu, venna vielä viimeisiä ennen kuin se tapahtuu. Hukassa vaeltaa pitkin näitä metsiä, ulos pääsyä tästä helvetistä etsii. Kun nää pallot loistaa, katuja pitkin heijastuu, venna vielä viimeisiä ennen kuin se tapahtuu. Kuljen toisella puolella kylmien kattujen, se on Lohikoski, Jyväskylän pahamaineinen alue. Täällä riittää ihmisiä huolella, rajakyltin toisella puolella, pikidi koittaa kuolema. Se on pelkotila, mikä ihmisen mieltä vaanii, mut loppujen lopuksi tässä hyvä biisi aikaan saatiin. Kun meitsi kertoo tarinan, kaikki täällä päin sen ymmärtää. Kun ulkopuolinen kattoo lohkan menoon, ne on ymmällään. Kaikki tietää miten kävi tänään. Porukka tulee tänne fronttaa, eli ne tulee tänne häviämään. Ja todellakin räppään tässä mitä mieleen tulee. Täytyy keksiä sellaiset riimit, että ne mun tyyliin pukee. Ja tyyli ei oo fataali, vaan se on lohkan tyyliin funkki. Rikkaimmalta löytyy taskusta joku skunkki. Se on Lohikoski eikä mikään Area 82. Kun tuut lohkalle, syytämme sua vittu vasikaksi. Hukassa vaeltaa pitkin näitä metsiä, ulos pääsyä tästä helvetistä etsii. Kun nää pallot loistaa, katuja pitkin heijastuu, venna vielä viimeisiä ennen kuin se tapahtuu. Hukassa vaeltaa pitkin näitä metsiä, ulos pääsyä tästä helvetistä etsii. Kun nää pallot loistaa, katuja pitkin heijastuu, venna vielä viimeisiä ennen kuin se tapahtuu. 4, 0, 2, 5, 0 ja yö pimenee taas täällä aukiolla. Ne valot pimenee, ilta himmenee ja silloin alkaa vasta täällä ihmisiä villisee. Kerron asiat niin kuin ne on, tallentuu videofilmille asiat salatut, mitä tapahtuu. No sen sä näet, värittömiseini ei oo täällä yhtäkään. Todellakin täs korville piuhat. Siitä ei tuu mitään muuta kuin mieleen kuin väljähtänyt kalja ja saunan kiuas. Periaate täällä päin on 420. Paikkanahan on se 40250. Jos vittuilet, heitän sut tosta ikkunasta. Et muistuta räppäriä, muistutat ennemminkin pikkulasta. Eli todellisuudessa oot pelkkä pikkupoika, niinku pikkupojat kivittelee pikkukiville pikkupoikien ikkunoita.